Meillä Maviteknikilla toteutettiin organisaatiouudistus ja näin tuotannollisesta näkökulmasta siinä yhtenä tärkeintä pointtina oli se, että lähdetään yhtenäistämään tehtaiden toimintakulttuuria samanlaiseksi tehtaasta riippumatta. Organisaatiouudistuksella haettiin tuotannon näkökulmasta parempaa laatua, nopeampaa läpimenoaikaa sekä ennen kaikkea tuottavuutta. Ja isona osana tätä meidän uudistusta oli yhteistyö Factian kanssa, josta saimme isosti apua tässä meidän henkilöstöhallinnassa, johtokuntatyöskentelyssä ja erilaisessa sparrauksessa esihenkilöiden ja toimihenkilöiden toimenkuviin. Maviteknikillä tehtiin organisaatiouudistus ja avainhenkilöiden toimenkuvien päivitykset. Heti projektin alussa todettiin, että ilman ammattitaitoista yhteistyökumppania tehtävästä tulisi haasteellinen ja raskas. Tässä kohtaa pallo heitettiin Factialle ja Factia otti tehtävästä kopin. Factian pitkäaikaisella kokemuksella ja ammattitaidolla päästiin lopputulokseen, josta on hyötyä meidän koko yritykselle. Organisaatiosta saatiin entistä toimivampi, mikä näkyy edelleen henkilöstön työviihtyvyydellä meidän yrityksessä ja mikä edelleen näkyy meidän loppuasiakkaalla asti. Suuri kiitos Factialle sujuvasta yhteistyöstä ja projektista, joka saatiin nopealla aikataululla maaliin.